tuossa mä kattelin noita mun reploja ja tää oli ainoa mikä toimi, eli mulla on ollut aikamoinen, mä olin vissiin 12 hyvää peliä mitä tuolla oli. Ja tässä tuli joku päivitys tässä pelissä ja se siitä sitten, eli niitä ei tule koskaan näkymään. Eli tässä on vaan joku siis tällainen random peli, mikä pääsin kymppiä LSDP1:llä. Liian nopeasti tulee päivityksiä, no siis liian nopeasti. Tässä on hyvä idea, se tulee pelipäivityksiä ihan liian nopeasti, niin mä en ikinä muista nauhoittaa näitä otteluita. Niin, vaikka mä laitan niitä talteen, niin se on taas sellainen jo 12 minuutin siinä. Eli muutta sitten tähän peliin, eli highwayssa ollaan ja standardi ottelu, kymppitieli ja sitten toi koskaan kysyt tossa vaikka saa mulla on. Tähän niin kuin reploihin pitäisi mun mielestä olla siinä, että nämä nyt toimisi edes päivitystä taaksepäin niin, tai tällaisena ja muuta, kun mä en taas tajunnut sitä. No, mutta joo, STB1, tämä on siis kiva tankki. Hulda on tankki niin tosti kyllä, mutta ja sitten tämä menee niin kuin hyvin vielä, telot menee alaspäin, eli saa niin tuossa hyvinkin alas käännettyä putken. No, sillä on TVP, ampui yhden. Olinko valoissa? En. Aha, niiden aiti kumminkin ampuu. Tässä vaiheessa päätin, siellä on vain yksi. Meitä on tässä näin 3, 4. Ja nyt käydään tiputtaa se, että se ampuu mua varmaan kyllä, mutta toi todennäköisesti lataa. Alfa tässä ei ole iso. En saanut sitä. 140 oikealla vaan kiinni ja yritetään laukasta ja päästä takaisin suojaan, koska siellä on 3 aitia vihollisella. Ja toinen laukaus. Joo, no ei ollut mun damake. Ja taas ainakin. Aitat ampuilee sinne, minne tää oli oikea fiksu veto niiltä. Ampuu tänne enää, koska tehtiin tuollainen nopea hyökkäys, niin kaikki ehti vaan ampua. Mutta toi oli siis mun idea tossa. Että tiputetaan toi, koska siellä oli vain yksi. Ja sitten voidaan lähteä hyökkäämään. Ja mun oli pakko näyttää nyt tosti mallia, koska no ei ikinä tullut tosta perään. Niin taas meni yksin. Leopard 1. Ja nyt näkyy kuinka alas tää taipuu tää putki, kun mennään vähän hitaampaa, että saadaan toi käyttöön. Toi damake on kyllä vähän aneemminen tässä näin. Olisiko toinen vielä, kun tulee koletusta? Olisiko tää täältä? Oli otettu vaan oikealla kiinni. Tuolla se on takana, mutta nyt ei enää saada siihen. Jaha, niiden ei pelaa meidän beississä. Pyöttelee meidän aitia tuolla. Ne on viilet vehiklissä niiden, vaikka mä itse laittu pelaa, niin mä en tykkää niitä on. Okei, mitä tää näkyy? Ei. Jaha, meidän hyökkäys on vähän niinku tylehtynyt. Mulla on jo aina vika, mutta tulehtunut ja tylehtynyt, niin pitäisi kumminkin silleen niin kuin jotenkin tänne erottaa munkin puheesta. Yrittää katsoa, mistä löytys. Tuolla niiden tuolla näppöä, siltä mä en tietysti halua itseäni osumaan. Nyt meitä enää on 2, niillä on vahvempi puolustus. Enää ei oikein voi hyökkää täältä näin. Lepardin nyt ottaa niitä tuolla mahdollisimman. Noin. Tuosta vähän damaket pois siitä. Pian kautta yksi. Vielä kun saadaan yksi siellä. Aiti. Ei ampunut. Nyt mä oon yksin täällä. Hetkinen. Siellä on leopardi, sit siellä on FB ja sit siellä on toinen leopardi. Eli 2 leopardia, no niin. Aika lähtee vähän taaemmas. Vaikka pääsin näiden puskin kattamaan ja sitten mä saisin GVltä tukea tai muuta tyylistä. Meitä katsoin nyt toista leopardia tuolta etelästä. Ei etelästä, mutta keskeltä. Ja sitten tässä on sitä tykkitoinen, mikä kestää. Tietysti jos kylkeä ampuu, niin varmasti lähtee henki. Ja niiden EP-rää tulossa läpi taas.
meidän kaikki hevit on tuolla Witchy Hemmetissä. Aha, niin toinen leopardi on tuolla. Eli sitten yritetään saada toi pois toihin vielä. Liitetaan. Ei. Se on tulossa tänne, tänne päiten. Vedetään High Explosive putkeen ihan kohta. No niin, High Explosive. Tässä on lyhyt latausaika, niin kun pystytään näitä. Lähetään saa ottaa sitä. Ah, se otti osuman. Siellä se on. Toi edessä mä pystyn ampumaan tuossa, koska mun High Explosive asiaan siihen jumiin. Tonne ei pitäis pystyä pyörittämään. Ai! No voi jästäs. Noni. Aha, leopardikin on kutsut vielä. Mut se on ollut mahdollista elää. Ja yrittää vähän väistellä artia. Takasin AP. 2 HP:ta. Joo. Joo. Mä ajattelin niiden aitoja, jos nyt pikkuhiljaa on alannut tähtäämään niillä etelään, mutta ei. Pitäis katsoa tästä. Jep, jep. Ei näe mitään. Uudessa sana, vedä takaisin päiten. Se kuulostaa ihan hyvältä idealta, että koska toi uudessalla on HP:ta, vielä kuinka paljon. Vertailla meikäläiseen. Mulla on mennyt niin, niin yli 99% mun HP:sta. Rille on tuolla. Tuolla on toi leopardi. Yritetään etsiä sitä. Ah, tuolla. Joo, uudestaan mennä. Kyetään täältä päätä, että jos sattuu olemaan niin kun nähkee jotain, niin, niin ehkä joku suoja. No niin, joo, me uudestaan täydessä hipareissa. Kymmenen kymmenen. Mut meidän uudeksella on HP:ta. Idea satasella esimerkiksi ei oo juurikaan. Ei oo, en osunut minä. Oli jo varmaan kun tapansa. Noni, uudessaan mennä, sillä on enää 3 raittia jäljellä. Miksi mä laitan High Explosion putkeen, koska voidaan ampua aita ja sitten sillä ei saada ehkä enemmän damakea. Tuolla jossain J1 ne on niin yleensä aina. JK1. Mä en voi ottaa ajatelta minkään muista asumaan edes lähelle. Uudessaan mennä ekana. Sitten kun se näkee, niin mä ammun. Ai se on kukkulan takana. No se on K1. Me itse yleensä on tossa kukkulalla, koska tota, siinä on parempi ampumakaivo ja korkeammalla. No, joo. Anyway. Tällainen ottelu ja tosissaan pahoittelun siitä, että tulee vähän aikaa tullut videoita, mutta tota, kyllä nyt varmaan jossain vaiheessa tulee. Vähemmin tossa on se, että niitä edelliset leplot jää pois. Besättningen utdragen.
kosminen näytös estää laittamista. Sen jälkeen valo ja lähtö palaavat taas nopeasti katosta. Seuraavan kerran täydellinen auringon pimennys osuu Yellowstoneen vasta 235 vuoden kuluttua. Syksyn tullen luonnossa on käynnissä toisenlainen kierto. Suuret laiduttavat laumat jättävät Yellowstonein kylän. Siinä on hyvä syy. Talvi saapuu Yellowstoneen aikaisin. Kesän runsas ravinto on nyt mennyttä. Marraskuuhun mennessä tarjonta on jo niin tiukkaa, että karhuemolla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin siirtyä talviunille. Tähän hetkeen on valmistauduttu. Karhu on lisännyt kevään jälkeen aikaa 30%. Tulevien 5 kuukauden ajan karhuemon voitaisiin pysyä hengissä varastoidun energiaa. Sekään ei välttämättä riitä. Vain puolet kaikista karhupelloista selvittyy tarvetta, niin seuraavaan. Karhut vetäytyvät vesiensä suoraan, mutta toinen petolaji on valmis kohtaamaan talven haasteen. Laakson yläpuolella kohoavilla jyrkillä vuorilla toinen petolaji on jo saanut oman saaliinsa. Lumeen on kätketty valkohäntäkauriin raato. Kauriin on tappanut Yellowstonen parin petoeläin, arvoin nähty puuma.
tämän puuman kannoilla seuraa sen pentu. Emo ja poikanen käyvät kätköllä syömässä ainoastaan yöaikaan. Pimeän turvin puumat voivat välttää muiden petojen huomion. Tämä kissapeto on niin taitava pysymään piilossa, että pieni puumapopulaatio jatkoi elämäänsä Yellowstoneissa silloinkin, kun susien ja karhujen karhutoi. Puuma oli silloin ainoana ravintoketjun puikulla, eikä joutunut juuri kilpailemaan muiden lajien kanssa. Tämän naaraan pentu on vasta 2 kuukauden ikäinen, ja voi vielä osallistua saalistukseen. Jo ensimmäisen elinvuotensa aikana se kaikki oppii uudelleen tyypillisen tavan hyökätä saalisia etenkin ja tappaa ne yhteyttä puremaan. Emo ja poikanen alkavat vähitellen saalistaa yhdessä. Kummat ovat ne syöneet. Aamun sarastus lähenee, ne kätkevät raadon uudelleen ja palaavat omia jälkeään pesäänsä. Nouseva aurinko paljastaa vanhan lavinkorroksen jäänteen. Susilauman töiden hyökkäys on onnistunut. Raadon kimpussa on ollut 20 sutta, mutta nyt ne ovat kaikonneet. Paikalla on enää korppeja ja kojoutteja. Syötössä on sitten jäävintä tähtiä. Blackbrainien ei näy. Kumpikin munkin lauma jatkaa jo matkaansa. Tämän kokoinen susilauma ei lepää koskaan. Saamista on saatava muutaman päivän välein. Tällä kertaa susien tähtäimessä on aiempaa suurempi kohde. Lauman kannoilla kulkee yksinäinen hankki. Blacktail on lähtenyt seuraamaan laumaa, joka matkaa nyt saalistamaan viisonia. Yellowstoneen on kasautunut syvä lumipeite, ja kasvinsyöjien on vaikeampaa edetä maastossa. Ne ovat nyt aiempaa alttiimpina maanoille. Susilauma puolestaan menestyy juuri tällaisissa olosuhteissa. Uudelleenkin susilauma on nyt vahvempi kuin koskaan. Lauma on saanut kaadettua toistaiseksi suurimman saavunsa. Täysikasvuisen bison. Susien saavutus on merkki siitä, että voimasuhteet ovat muuttumassa. Vain muutama susilauma koko Yellowstoneissa on onnistunut bisonien kaatamisessa. Nyt myös kumpikin leikin lauma kuuluu tähän joukkoon. Kun lauman johtavat sudet ovat syöneet kylmykseen, paikalle ilmestyy tuttu hahmo. Tunia on Blacktail. Se lähestyy raakaa. Syytä, sillä Blacktail on hyväksytty osaksi Hobbitileikin laumaa. On harvinaista, että nuori vieras susi pääsee vakiintuneen lauman jäseneksi. Laumaan pääsy pelasti Blacktailin hengen, mutta myös lauman hyödyn. Uusi jäsen parantaa onnistumisen mahdollisuuksia.
mies. Kun vuoden kierto jatkuu ja heräävä kevät saa lumen sulamaan, kaikki muuttuu jälleen. Yellowstoneissa alkaa uusi vuoden aika ja sen työtä... Vittu! Myös karhuemo on tullut esiin pesästään kahden pentusen kanssa. Pentuen on selvinnyt ensimmäisestä talvesta. Karhut ovat eläneet vuorokautta ilman ravintoa, ja nyt on aika korvata sen. Uudenikäiset karhunpoikaset ovat valmiita saamista. Bandit, you go! We can't even roll around! Please, go up and trap that! Kevät tarjoaa karhuille uusia mahdollisuuksia. Sillä puistossa liikkuu ne vastasyntyneitä. Bandit, verstört! This is the steel lad! Vasemiskausi on kiivaimmillaan. Karhut säilyttävät vastasyntyneistä vakitustasoista eivät elämään hajua. Vasat eivät kykene juoksemaan. Autoluoda ei paljon pakettua. Se oli ihan hyvä peli. Lopuksi vaikka häviä tulikin. Muutama huono laukaus, minkäs teet? Aiko tossa lähti omaakin?
Vittu, teko panikki tuossa lopussa. No joo. Au. Touché.
Joo. Ihan sama. No toi oli kiva. Bondit oli kiva. Uff. Kohti tuolla, toi EPR, eli mun ei tarvitse mennä sinne. Tohon just, siitä näkyy. Se menos on. Voi vittu. Vähän myöskytti tästä, mutta ei mitään. Jaa.
viimeinen tästä pelisessiosta. Not bad. Tosin mä en... Aha, detachment, detachments. No voi luoja. Joo, appi. Kato, mä yhden blokkasin. No, siinä oli tämän pelisessä on pelit. Kiitos. Kaikki ne muut. Ja toivon, että missionista. Missionista. Joo. Okei. Okay. Joo, näyttää nyt kaiken vielä loppuun tosta. Ykkönen. Vitonen. Mun lemppoja on toi ja toi. Noissa alemmista mun ei ole oikeastaan lemppoja. No on se tietysti jo lutsit ja muut, mutta ei niitä ole pelattu. Vitonen. Kutonen. Täältä lemppai on. On. T52. Of course. Ja Tombelli on tietysti kiva. Superchappe on ihan kiva. En aika tuosta pelattu. Ja TP64 tietysti, jos on kalatoin päätankkeja silloin aikanaan. Sitten on vielä 7. No tää on se näistä lemppai kyllä. Sitten on tietysti toi Skullbully. Toi Grindissä. Sitten on 8. No näitä onkin vähän enemmän. Toi taitaa olla näistä se lemppäin. Sitten ysejä. Tää on kiva. Tää on kiva. Tää on kiva. Tää on kiva. Kympit, toi on lemppäin. Näin. Mut joo, mä tarvitsen hypätä tonne tota... kun kutsun saatiin tuohon noin klaanipeleihin, mä tarvitsen mennä sinne, eli mä oon valmistettu siihen. Bisees!